Niin Erno Koivisto oli tänään ensimmäistä kertaa pelaamassa Hirsalan, kuuluisa Hirsalan kenttä, niin miltä tuntui? No tiedä, aika lapsille tehty kenttä tää oli. Joo. Lyhyet väylät, aika helppoja. Ei oikeastaan mitään ongelmia. Okei. Välillä kuitenkin taisi T-boxin jälkeen suoraan kävellä koko väylä, etkä oikeastaan... En tiedä, mistä sä oot tommoset kuvaa saanut. Muistaakseni kaikki avaukset oli väylä. Joo. Yksi saattoi mennä raffiin, mutta sekin oli ihan pelissä. Joo. Ja millaisessa kunnossa kenttä? Paskas kunnossa. Ei vittu. En toiminut yhtään. Se lähinnä pilasta mun. Meni pari yli paarin sen takia. Joo. Että greenit oli vähän kuopassa. Pikkasen hitaita ja tosin aika helppoja. Joo. Okei. Okay. Tottuun pelaa vähän nopeammilla greenillä. Joo. Käy vähän lyhykäiseksi pari punttia. Joo. Okei. Okay. Ja sä ilmeisesti teit myös löysit jonkun uuden tuttavuuden tuolta kentältä. Joku... Joo, me tavattiin. Siis kävi oikeesti ihan järkyttävä säkä. Löydettiin tommonen lähipelin rotta. Aika läheistä sukua tuolle lähipeli hiiret. Vielä astetta vihatampi yksilö. Että se on vähän vielä näätäsempi semmoinen. Oikein kenttien inokki. Siellä se tyypillisesti, joka kerta mä löysin sen metsästä sieltä. Jostain pusikosta tai kiven kolosta. Ja seuraavan kerran kun katsoin, niin siellä se oli lipun vieressä. Nyt se juo mun tarjoamaa kaljaa. Mut hyvä kierros oli, kiva ensi kerta oli. Tuun uudestaan. Tuun uudestaan. Joo. Kiitos.